Varmaan joskus 5-6 vanhana, kun ensimmäisen kerran käynyt luistimilla ja urheiluperheessä isä on pelannut joskus koripalloa ihan ammatikseen, niin sitä kautta se urheilu oli aika luontainen. Ja tietenkin täällä oli silloin aika kova buumi ja Reksat ja Jaloset ja muut oli tietyllä lailla vähän niin kuin tulossa pinnalle. Ja ne oli tietenkin niitä lapsuuden idoleita ja siitä Patelaa ja Patelan buumi ensimmäisen kerran. Kortteli kiekkoa tai siihen olla, siitä se lähti. Jossakin vaiheessa 80-luvun loppupuolella niin tietenkin oli se tilanne, että täälläkin oli kovat joukkueet ja toisaalta mua kiinnosti vähän se Pohjois-Amerikan homma. Ja lähdin vähän niin kuin vaihto-oppilaaksi alkuun siinä ja sitä kautta sitten toiseksi vuodeksi lähdin takaisin ja en kaiken kaikkiaan 4 kautena käydä siellä pelaamassa. Ja kyllähän se niin kuin nuorelle miehelle aika kova koulu oli sinne mennä, että silloin ei katettu mistään internetistä eikä muualta, että minkälaisia pelaajia. Että Hoki Nyssi tilatti, että ties suurin piirtein mihin oli menossa. Että silloin oli tietenkin hyvin vähän Pohjois-Amerikassa eurooppalaisia pelaajia. Juniorisarjossa taisi silloin olla muutama, olisiko ollut 4-5 pelaajaa silloin, kun itse meni sinne. Mutta oli mahtava aika ja se kieli oli ensinnäkin semmoinen, mikä sitä tietenkin jäi. Ja toisaalta se antoi varmaan jääkiekkokin paljon ja sitten tulin tänne takaisin ja eihin vielä sitten vuoden pelata tässä edustusjoukkueessa ja sitten piti ruveta valitteen oikeasti uraa ja on se vähän erilainen aika siihen aikaan. Ei ollut Bosmanin päätöksiä tullut eikä muita ja ulkomaan pelaajia sai olla tietyt määrät ja jollain lailla tuntui, että liiga oli niin kuin tosi kova päästä sinne pelaamaan. Niin perheessä oli yrittäjyyttä, niin sitten se päätös tuli ehkä siinä nuoresta iästä huolimatta, että jatkan sitten muita hommia ja toki lätkä oli semmoinen, jota aina on niinku seurasi sen jälkeenkin aika tiivisti ja velipoika tietenkin pelasi sitten pitempään, niin tuli seurattua tarkemminkin. Miten sä oot päätynyt Kärppien hallituksen puheenjohtajaksi? Kyllähän se Airio Heikki tähän nyt sitten täysin on syyllinen, että se rupesi houkuttelemaan että kärppähommaa ja olin sen sanonutkin, oltiin kumppanina oltu kauan ja sitä kautta tietenkin tiesin ihmisiä, niin se oli semmoinen, jota oli ajatellut, että voisi jossain vaiheessa olla, ei niinkään ehkä tässä operatiivisessa työssä, vaan ehkä siinä hallitushommassa. Ja no siinä oli vähän sattumiakin sitten tietenkin se, että Pörhön Matti työkiireiden takia joutui jäämään sitten vähän vähemmälle siinä vaiheessa. Ja kun ei muita halukkaita puheenjohtajaksi oikein ollut, niin mä joutuin sitten rooli ottaa. No ei ehkä ihan näinkään, mutta kuitenkin olin tietenkin ylpeä siitä. Ja olihan se vähän semmoinen jännittävä tilanne toisaalta, en ikinä julkisuus ja kaikki muut asiat ja kuitenkin tämmöinen hieno seura, niin oli kunnia tehtävä, mutta kyllä se toisaalta vähän jännittikin, että miten siinä pärjää. No 2017 keväällä siirryit toimitusjohtajan tehtäviin. Minkälaisen pohdinnan päätteeksi tämmöinen päätös syntyi? No oli se pitkä prosessi. En ollut niin kuin ikinä siinä vaiheessa, kun tulin 10, niin ajatellut, että siirry operatiivisesti töihin tähän, vaan jollakin iltareissulla tuossa Juhan kanssa ollessaan, niin se rupesi kerran puhumaan mulle, että pitäisikö sun miettiä. Ja kyllä mä sen tyrmäsin aika lailla ensin. Ja rupesin sitten miettimään, että onko siihen annettavaa ja tiedän sen myös sen roolin toisinpäin, että siinä ei aina ei aurinko paista siinä hommassa ja sitä joutuu tietenkin olemaan sitten hyvänä ja huonona päivänä, mutta tietyllä lailla se ratkaisu, mitä osakeyhtiöstä päätti tehdä ja laajentaa myös muuhunkin toimintaan ja se oli tavallaan se, mikä jäi kiinnostaa, koska tietyllä lailla koin, että se jäähallissa oleva toiminta, niin siinä on niin kuin tosi vaikea kasvaa siinä ja urheilun menestyskin oli ollut niin kuin aika jäätävä hyvä, niin siinä vähän mietityttiin, että muut asiat täytyy olla mukana ja toisaalta se oli varmaan se suurin syy, miksi innostuin siitä tekemään. Ja, mutta niin kuin kaikki on sanonut, että toimitusjohtajista, että pitää pikkusen olla hullu, että näihin hommiin alkaa, niin kyllä siinä tietyllä lailla pitää siihen yhtyä. Että päivät voi olla erilaisia, täytyy kyllä sanoa, että en olisi ikinä kuvitellut, että näin erilaisia voi olla kuin tämä pandemia-aika, mutta kaipa sitäkin kaikesta opitaan. Jos sä mietit Kärppiä silloin vuonna 2010, kun tulit hallitukseen mukaan ja vertaat sitä tämän päivän seuraan, niin miten Kärpät on muuttunut? No silloin varmaan mietittiin paljon sitä, että missä me ollaan niin kuin menossa ja meidän junioritoiminta ja liiga, miten se menee. Oli takana kuitenkin aivan huippu 2000-luvun alku ja sitten oli vähän vaikeampaa polkua siinä.
se ehkä, missä itse koen, että on seura valtavan hyvin onnistunut, on se, että me lähdettiin siitä rakentamaan. Ehkä vuosi meni siinä vähän, mutta sitten ruvettiin 11-12, lähdettiin rakentamaan sitä niin kuin junioripolkua ja sitä, totta kai liigamenestys on tärkeä siinä, mutta ruvettiin minun mielestä ainakin satsaamaan vielä enemmän sinne junioripuoleen ja siitä on tietenkin se, että ry saa meiltä tukea, mutta heidän työnsä varmasti sai myös boostia siitä ja täytyy sanoa, että aivan järkyttävän hyvää työtä hän siellä junioripuolella tehdään valmennuksessa ja muussa ja mehän sinänsä vaan avustetaan ja he tekee sen työn siellä, mutta se on varmaan ollut yksi parhaita asioita, jos katsotaan ja katsotaan, kuinka paljon me ollaan pystytty tuottaa sen jälkeen pelaajia täältä ja ennen kaikkea NHL ja kuin hyvin ne siellä pelaa sitten vielä. Niin mun mielestä se on ollut iso strategia on, että tehdään tulosta sekä kaukalossa että kaukalon ulkopuolella. Johtuen ihan siitä, että meidät säätiö omistaa ja se on meidän velvollisuus ja pystytään sitä pohjoissuomalaista juniorijääkiekkoa tukemaan. Niin kyllä mä siinä koen, että me ollaan onnistuttu kyllä hyvin ja sitä meidän pitää vaalia. Meillä on edelleen benchmarkin tavoitteena olla Euroopan paras niin kuin kasvattajaseura ja ollaan koko ajan parannettu Frölundaa, ollaan tultu lähemmäs ja lähemmäs, että sehän täällä on kaikilla tavoite, että jonain päivänä me oltaisiin Euroopan paras. Näen, että meidän pitää pystyä omaa varaisuutta pitämään ja tuottaa pelaajia ja olemaan siellä ja siinä varmaan tulee tämmöiset junioripuolen hanke, missä harjoitushalleista puhutaan ja jäitten turvaamisesta ja heillä on siihen niin kuin iso hanke ja meidän pitää miettiä, että miten me se saadaan maaliin. Mutta sitten tietenkin, jos ajatellaan osakeyhtiötä, niin näen sen, että tietyllä se kasvustrategia meillä täytyy siellä olla, että kun kyllähän tämä pandemia joskus loppuu, niin meidän pitää pystyä miettimään, että millä me turvataan tämä asema niin kuin suomalaisessa jääkiekossa. Monen kaupunki on tulossa isot uudet hallit, heidän liikevaihtonsa kasvaa, resurssit kasvaa, niin mun mielestä meidän pitää niin kuin kärppinä miettiä, että millä me tehdään. Se ei välttämättä meillä ole vielä se areena siinä vaiheessa, meidän pitää muita toimintoja tehdä ja niillä meidän pitää pysyä siellä. Me ollaan oltu Suomen suurin liikevaihdollisesti oleva seura ja me halutaan siellä pysyä, niin se vaatii meiltä tekemistä tuolla hallituksessa ja ollaan sitä pohittukin, että millä me pysytään siellä kädessä. Ollaan kaupungin kanssa päästy yhteistyössä hyvin eteenpäin ja näyttää siltä, että me saadaan kaikki puupenkit korvattua ensi vuoteen areenaistuimilla. Eli meillä tulisi noin 1500 uutta areenaistunta ja olisi se hienoa, kun puupenkit jäisi pois, ei niitä enää kovin monessa hallissa ole. Ja tälläkin tasolla kun ollaan, niin se olisi minusta aivan yksi tärkein. Näillä näkymin ollaan tekemässä kuutioinvestointi, eli ollaan uusimassa hyvin palvelutta kuutiota. Tehdään varmaan siihen faceliftin remontti. Ja todennäköisesti rakennetaan vielä yksi aitio lisää, että saadaan sitä aitiokapasiteettia ja tiloja, mitä me tarvitaan kumppaneille ja myös päiväkäyttöön ja muuhun. Että ne olisi varmaan ne ensi kauan investoinnit. Että vaikka tämä aika on niin kuin tosi tiukkaa ja vaikeaa, mutta mun mielestä se ratkaisu on se, että meidän täytyy mennä eteenpäin ja me halutaan ihmiset takaisin hallille ja toivottavasti kaupunki on nyt miettinyt ainakin äänentoistoinvestointia siihen lisäksi, niin saataisiin sitä viihtyvyyttä sinne halliin lisää. Että seiniä on vaikea lähteä kaatamaan ja tekemään, mutta pyritään kaikilla muilla keinoilla tekemään viihtyvyyttä tänne. Ja että saadaan fanit ja kumppanit ja yleisö tulemaan takaisin. Viimeistään syksyllä toivotaan näin, että jos ei keväällä enää saa.